Moi! Tervetuloa Itä-Suomen yliopiston eläinfysiologian ja histologian kurssille. Tämä on 5 opintopisteen kurssi, mikä vaatii käytännössä semmoisen 120 tuntia työtä. Ja tämä on tarjolla meillä täällä Itä-Suomen yliopistossa, tämä on tarjolla myös avoimen opiskelijoille ja myös Oulun yliopiston opiskelijoille tämmöisenä ristiinopiskeluna. Tämä kurssi sisältää eläinten rakennetta ja toimintaa. Eli toisaalta mikroskooppiläytteitä, eli histologiaa, ja sitten toisaalta sitä toimintaa, eli miten se sydän toimii, miten aivot toimii, miten me pystytään liikkumaan, miten ruumisolotus, miten me pystytään puolustautumaan vaikka koronavirukselta. Eli erilaisia tämmöisiä fysiologian perusjuttuja. Ja niitä käydään läpi suunnilleen 20 tunnilla videoluentoja. Mutta sitten siellä on keskustelualustaa, siellä on tapaamisia sekä syksyllä että netissä myös keväällä. Sitten on olemassa labraharjoituksia. Labraharjoituksia pystyy tekemään täällä Joensuussa tässä takana olevassa labrassa, tai sitten ne pystyy tekemään verkossa. Ja niihin kuuluu erilaisia pieniä kokeellisia töitä tämmöisessä virtuaalilabrassa tai sitten täällä meillä paikan päällä, ja sitten pieniä laskuharjoituksia, pieniä analyysejä niistä tuloksista ja sitten tämmöistä labraraportin kirjoittamista. Jotta tämän kurssin pystyy suorittamaan, niin pitää tietenkin olla jollain tavalla kirjautunut tähän kurssille. Ja sitten toisekseen vaatii sen, että ne labrat on tehty. Ja sitten pitää olla tietty määrä pisteitä. Pisteitä pystyy saamaan sillä, että kirjoittaa esseetehtäviä. Niitä pystyy saamaan sillä, että tekee noita kertaustehtäviä, tämmöisiä monivalintatehtäviä tai tämän tapaisia. Ja sitten me annetaan vielä pisteitä siitä, että palauttaa esseet ajoissa, siitä, että osallistuu vuorovaikutukseen keskusteluun siellä verkkoalustalla, siitä, että osallistuu näihin meidän viikoittaisiin tapaamisiin joko paikan päällä tai sitten etänä tuolla Zoomissa. Tervetuloa!